Tervetuloa tähän Siron verkkokoulutukseen. Ja ensimmäisenä mä kerron tästä sairaalainfektio-ohjelman toiminnasta ja tavoitteista ja sitten näistä seurantaosioista ja niihin liittyvistä menetelmistä. Ja sitten toisena puhujana on Nina Arivulla, eli mä olin Outi Lyytikäinen. Nina Arivulla, joka kertoo SAI-ohjelman käytöstä seurantatietojen lähettämisessä. Ja viimeisenä meidän IT-suunnittelija Teemu Möttönen kertoo meidän palauteraporteista. No, Siron tavoitteenahan on hoitoon liittyvien infektioiden ehkäisy, ja meidän päätoiminta on kohdistunut tähän seurannan kehittämiseen, eli on luotu yhteiset seurantamääritelmät ja menetelmät, ja pyritään tarjoamaan esiintymyslukuja sairaaloiden käyttöön. Sitten me ollaan oltu mukana torjuntaohjeiden laatimisessa, sairaalaepidemian selvityksessä, ja järjestetään erilaisia koulutus- ja kurssitoimintaa ja tehdään tutkimusta, ja tämä tutkimus on pääasiallisesti suuntautunut sitten tähän seurannan kehittämiseen enimmäkseen. Sitten me ollaan mukana mikrobilääkeresistenssin ja kulutuksen seurannassa ja sitten valmiustoiminnoissa, lähinnä niin kuin suojautumisen osalta. Me tehdään yhteistyötä ja avainkumppanit on luonnollisesti Siro-sairaalat, joissa tosiaan joita edustaa sitten hygieniahoitajat, infektiolääkärit, kliiniset sairaalamikrobiologit laboratorion puolelta ja kirurgit, jos sairaala osallistuu sitten leikkausalueen seurantaan. Ja tätä meidän toimintaa vetää Siro-tiimi, joka tosiaan työskentelee THL:ssä infektiotautien torjuntayksikössä. Siinä on infektiolääkärinä ja epidemiologina minä, ja meillä on ollut vuosien varrella useita eri hygienia- ja tutkimushoitajia, tällä hetkellä Nina Arifulla ja ATK-suunnittelija Teemu Möttönen. Samassa yksikössä hän toimii sitten tämä tartuntatautirekisteri ja samoin tämä ruokavesivälitteisten epidemioiden epäilyilmoitusjärjestelmä. Me tehdään yhteistyötä THL:n sisällä, muun muassa meidän asiantuntijalaboratorioiden kanssa, myös sitten Hilmon ja Avohilmon järjestelmien kanssa, sitten RAI-verkoston kanssa, joka koskee näitä pitkäaikaishoitolaitoksia ja niin edelleen. Ja on myös muita tahoja THL:n ulkopuolella, muun muassa Työterveyslaitos, jos ajatellaan tätä suojautumista, niin heidän kanssa on tehty yhteistyötä, samoin sitten Fimeaan, joka liittyy tähän mikrobilääkekulutusseurantaan. Ja sitten Neotiden, joka on kehittänyt tämän SAI-ohjelman. Heidän kanssa tehdään yhteistyötä. No, meidän periaatteena on yhteistyö ja vapaaehtoisuus toistaiseksi. Et meillähän ei tartuntatautilaissa ole mitään pakkoa ja velvoitteita tämän tyyppiseen seurantaan tai toimintaan osallistua. Meidän tiedot on luottamuksellisia siinä muodossa, että me ei julkisteta yksittäisten sairaaloiden tietoja ulkopuolelle, vaan siitä vastaa sairaala itse, mutta sairaalat voi vertailla anonyymisti toisten sairaaloiden lukuihin omia lukujaan. Ja me pyritään antamaan ajantasaista palautetta. Ja nykyään tämä tiedonkeruu tapahtuu sähköisesti ja meillä on tämmöinen internetpohjainen tietokanta, jota Teemu Möttönen esittelee myöhemmin. Ja sitten meillä on julkisessa verkossa sitten tämmöisiä yhteenvetoraportteja. Ja sitten meillä on erilaisia seurantaosioita, eli sairaala voi itse valita, mihin seurantaosioon osallistuu. Ja tosiaan näitä on 4 kappaletta. Tämä veriviljely ja positiiviset infektiot on käynnistynyt pilottina syyskuussa 1998 täysipainoisesti sitten vuoden 1999 alusta. Ja se koskee kaikkia sairaalan somaattisia erikoisaloja ja potilasryhmiä. Ja tässä oli tosiaan meillä käynnistysvaiheessa mukana 4 sairaalaa ja se on tosiaan on jo yli 10 tässä osiossa nykyään mukana. Samoin leikkausalueinfektiot alkoi vuonna 1999 näiden 4 sairaalan toimintana ja tosiaan siihen on tullut kuvaan mukaan myös uusia sairaaloja. Meillä on kaiken kaikkiaan nykyään 10 eli leikkaustyyppiä. Me aloitettiin koronaarikirurgialla ja näillä ortopedisillä toimenpiteillä silloin alussa ja sitten pikkuhiljaa on tullut näitä muita toimenpideryhmiä mukaan. Lähinnä kirurgien niin kuin intressien mukaan plus
ne on valittu osin sen mukaan, mitä niin kuin muissa maissa vastaavissa verkoissa sitten seurataan. Ja tämä Difficilia käynnistyi 2008 samaan aikaan kuin tartuntatautirekisterinkin ilmoittaminen, ja se koskee kaikkia somaattisia erikoisaloja ja potilasryhmiä vastaavasti kuin nämä verivillypositiiviset infektiot. Prevalenssitutkimuksia on tehty tässä vuosien varrella. Ensimmäinen vuonna 2005, johon osallistui 30 akuuttisairaalaa. Ja tässä ei ollut mukana lastentaudit. Ja sitten tästä syystä me tehtiin vuonna 2008-2009 kuusi tämmöistä kartoitusta vastasyntyneiden teho- ja valvontayksiköissä Suomen kaikissa yliopistokeskussairaaloissa. Ja tähän 2011 Euroopan tautikeskuksen koordinoimaan prevalenssitutkimukseen osallistui sitten kaikki meidän julkisen puolen akuutit sairaalat. Me on tämän lisäksi sitten tehty tämmöisiä kartoituksia myös pitkäaikaishoitolaitoksissa, ja nämä on tapahtunut pääasiassa tämmöisen EU-hankkeiden ESAC HALT-puitteissa, ja sitten vuonna 2011 on analysoitu myös RAI-laitosten tietoja mikrobilääkekulutuksesta ja infektioista. No sitten tähän verivillypositiivisiin infektioihin ja tähän seurantakäsikirjan läpikäyntiin. Tämän seurannan tavoitteena on saada käsitys näiden infektioiden esiintyvyydestä osastoittain ja erikoisaloittain, eli näiden infektioiden lukumäärä suhteutetaan sisään- ja uloskirjoitettuihin potilaisiin ja hoitopäiviin. Halutaan käsitys näistä aiheuttajamikrobista, niiden resistenssiominaisuuksista, myös sitten tosiaan potilasryhmittäin ja riskitekijöittäin, lisäksi seurauksista kuolemista viikon ja kuukauden sisään, ja luonnollisesti pyritään tunnistamaan toiminta-alueita, joissa näitä infektioita voisi ehkäistä. Ja nämä menetelmät, me etsitään nämä verivillypositiiviset infektiotapaukset laboratoriopohjaisesti, eli niitä läpikäyden tunnistetaan, niin infektiot kontaminaatioista ja erotellaan avo- ja sairaalaperäisyys. Nämä tiedot alun perin kerättiin lomakkeilla, nykyään sähköisesti, ja siinä kerätään tieto tästä aiheuttajamikrobista ja sen herkkyydestä, potilasryhmästä altistavista tekijöistä, ja pyritään erottelemaan, onko ne primaarisia tai sekundaarisia infektioita. Ja nämä hoitopäivät, alkaneet, päättyneet hoitojaksot, kerätään ATK-järjestelmistä sairaalan omin koodein ja Hilmo erikoisalakoodein. Ja me päivitetään nämä kuolintiedot väestörekisteristä henkilötunnuksen avulla, johon meillä on lupa. No sitten tähän määritelmään. Varsinaiset niin kuin taideaiheuttajat on selkeä, mutta meillä on sitten tämmöisiä ihomikrobiflooraan kuuluvia bakteereja, kuten staphylococcus negatiiviset stafylokokit. Eli niissä vaaditaan, että on kliinisiä oireita ja löydöksiä, ja otetaan huomioon myös nämä positiivisten näytteiden lukumäärä myös sitten mahdollinen vierasesine ja aloitettu hoito. Sitten sekainfektiot yhdistetään kahden vuorokauden sisään, ja jos sama mikrobi on sitten löytynyt veriviljelystä useamman kerran, niin viikon sisään nämä yhdistetään yhdeksi episodiksi, eli ei tehdä useita ilmoituksia. No sitten tämä infektion niin kuin määritelmä. Eli että miten tämä määritellään, tämä sairaalaperäisyys. Eli tavallaan tässä on tämä yleinen määritelmä, että tämä on niin kuin ilmaantunut, se ei saanut alkuunsa tai ilmaantunut sairaalahoidon aikana, eikä sitä ole havaittavissa etämässä, kun potilas on tullut sairaalaan. Mutta se voi olla tosiaan seurausta edeltävästä hoitojaksosta. Ja tämä sairaalaperäisyys me määritellään toisen hoitopäivän jälkeen. Ja vastasyntyneiden ja synnyttäjien hematologisten potilaiden, nimenomaan sellaisten hematologisten potilaiden, jotka on niin kuin toistuvasti sairaalassa, niin nämä luokitellaan kaikki sairaalalähtöisiksi. Samoin otetaan huomioon sitten polikliniset toimenpiteet aina 10 vuorokauteen, jos sitten tosiaan tämä infektio niihin toimenpiteisiin otetaan liittyvän, ja sitten tosiaan leikkausalueen infektiot aina kuukauteen
kuukauteen asti, jos tämä veriglykoosinen infektio liittyy leikkausalueen infektioon edellyttäen tätä. No sitten me erotellaan nämä primaariset ja sekundaariset, ja tämä primaarinen tarkoittaa sitä, että tätä samaa mikrobia ei ole tosiaan löytynyt muusta kliinisestä infektiopesäkkeestä. Eli se on tuntematon, mutta näistä iso osa liittyy keskuslaskelmakatetreihin, eikä niissä välttämättä ole paikallisia löydöksiä. Ja nämä sekundaarit on sitten sellaisia, joissa tämä sama mikrobi on tosiaan löytynyt muusta infektiopesäkkeestä, mutta huom, poissulkien verisuonikatetrit. Eli näitä voi olla esimerkiksi urosepsis, eli tämä sama mikrobi löytyy verestä ja virtsasta, ja sitten tosiaan esimerkiksi keuhkokuume, ja tämä mikrobi löytyy verestä ja hengitystieeritteistä, ja vastaavasti leikkausalueen infektiossa, jos se infektion aiheuttaa sama mikrobi, niin silloin se luokitellaan sekundaariseksi. No sitten muutama sana näistä verisuonikatetereihin liittyvistä infektioista, joka niin sivuaa tätä infektiotyyppiä. Eli jos me ajatellaan perifeeristä laskimokatetria, niin tosiaan niin kuin sanottu, niin siinä voi olla tosiaan niin kuin paikallisia tulehduksen merkkejä ja jopa märkä eritystä. Ja tämä on suhteellisen yleinen, mutta nämä yleistyneet infektiot on harvinaisia, mutta sitten taas toisaalta nämä perifeerisen katetrien käyttö on hyvin yleistä. Eli kyllä näitäkin näihin verivirulipositiivisiin infektioihin voi liittyä. No sitten mennään keskuslaskelmakatetreihin. Nämähän voi olla periaatteessa tosiaan pelkästään niin kuin kolonisoituneita, eli tavallaan katetrin kärjessä kasvaa mikrobi. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin ei ole sitten periaatteessa paikallisia eikä yleisiä infektion merkkejä. No sitten ei voi olla paikallinen infektio, jossa ei sitten verivälyllä ole positiivinen, mutta on sitten tosiaan paikalliset löydökset ja tunneloidussa katetrissa ne voi ulottua yli sitten 2 cm päähän. Ja sitten meillä on edelleen nämä systeemiset infektiot, joissa voi olla verivälyllä positiivinen. Ja huom, näissä ei välttämättä aina ole näitä paikallisia löydöksiä. Että tosiaan niin kuin sanottu, niin ne puuttuu yli 70% tapauksesta. Ja tämä on se peruste, minkä takia me luokitellaan näitä primaarisiksi ja sekundaarisiksi tässä seurannan puitteissa. Ja tämä ihan vaan tiedoksi, jos luette niin kuin kansainvälistä kirjallisuutta, näistä käytetään kahta termiä näistä katetreihin liittyvistä infektioista, associated ja related. Ja todella tämä associated on nimenomaan nämä primaariset bakteerimiet, jossa ei ole muuta lähdettä, ja sitten veriviljelyn otto hetkellä tai sen läheisyydessä on ollut keskuslaskelmakatetri potilaalla. Ja sitten nämä tosiaan related infektiot, niin näissä tämä määritelmä on niin kuin tarkempi. Eli siinä tosiaan edellytetään tosiaan niin kuin tätä mikrobiologiaa joko niin, että se on siitä paikallisesta löydöksestä ja veriviljelystä, tai sitten todella niin kuin sanottu, niin siinä on tosiaan tämmöinen katetriaukon selluliitti, tai sitten vielä, että on tosiaan otettu näitä tämmöisiä niin kuin ihan kvantitatiivisia veriviljelyitä tavanomaisten veriviljelyjen lisäksi. Ja näitähän ei sitten rutiinisesti kuitenkaan sairaalassa tehdä, ja sen takia tämä tarkempi määritelmä ei ole käyttökelpoinen sitten tämmöisessä rutiiniseurannassa. Mutta käytetään erilaisissa tutkimuksissakin paljon. No sitten tästä seurannasta, jos ajatellaan näitä keskuslaskelmakatetriin liittyviä primaarisia verivälypositiivisia infektioita. Nämähän voidaan suhteuttaa tosiaan niin kuin asetettuihin katetreihin, eli laskea prosentti ja sitten vielä eritellä, että on kyse erityyppisestä katetreista. Infektiot voidaan myös suhteuttaa dialyysiistuntoihin ja sitten vielä erotella, että onko kyseessä tunneloitu tai ei tunneloitu katetri ja vielä tarkastella erikseen fisteleitä ja graftipotilaita. Mutta käytetty menetelmä teho- ja valvontayksiköissä on nämä keskuslaskelmakatetripäivät, eli suhteutetaan kuinka paljon näitä riskialttiita päiviä on sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin suhteessa näihin infektioihin. No, tästä nyt sitten tosiaan esimerkkinä, miten tätä seurantaa voi tehdä, niin tässä niin kuin päätetään tämä seurantajakso, on se sitten kuukausi tai
puoli vuotta tai vuosi, ja sitten valitaan yksikkö, joka usein on sitten tosiaan teho-osasto, ja lasketaan infektioiden lukumäärät tässä kyseisenä seurantajakson aikana. Ja sitten tämä nimittäjä, mihin nämä infektiot suhteutetaan, on nämä keskuslaskimukatetripäivät, eli kunakin päivänä katsotaan, että kuinka monta potilasta siellä on, jolla on vähintään yksi keskuslaskimokatetri. Eli periaatteessa ei ole kyse katetrien määrästä, vaan potilaiden määrästä, joilla näitä katetreita on. Ja tätä kautta sitten saadaan tämä esiintyvyys, joka usein sitten tuhannella kerrotaan. Ja meillä on tosiaan tässä seurantakäsikirjassa liitteenä tämä, kuinka tätä keskuslaskimokatetrien käyttömäärää voidaan kerätä. Ja tätä nyt on alkuvuosina sitten tällä vanhanaikaisella systeemillä muun muassa yksittäiset sairaalat toteuttaneet. No, tässä nyt sitten esimerkki siitä, jos meillä ei ole periaatteessa tietoa tästä tarkoista lukumääristä, kuinka paljon näitä keskuslaskimokatetripäiviä on. Eli meillä on paljon teho-osastoja, joissa on keskuslaskimen käyttöaste voi olla hyvinkin korkea, tai se voidaan arvioida niin kuin keskimäärin. Eli hoitopäivät voidaan niin kuin tämän keskuslaskimokatetrin käyttöprosentin perusteella tavallaan sitten muuttaa keskuslaskimokatetripäiväksi. Ja tässä me on tosiaan pilotoitu muutamien sairaalan osalta tuossa vuonna 2003-2004 tietoja, eli eri arvioitiin tätä keskuslaskimokatetripäiviä, ja sitten me katsottiin paljon, meillä oli veriviljelypositiivisia infektioita näillä kyseisillä tehoilla, ja paljon niistä oli primaarisia, ja kuinka monesta niistä oli sitten tavallaan tieto näistä primaarisista, että ne liittyi keskuslaskimokatetriin, eli ruksi siinä kohdassa lomaketta, ja tätä kautta pystyttiin sitten laskemaan tämä esiintyvyys, eli näiden keskuslaskimokatetreihin liittyvien infektioiden lukumäärä suhteutettuna näihin keskuslaskimokatetripäiviin kerrottuna tuhannella. Ja näette tässä tosiaan, niin kuin sanottu, niin erilaisia esiintyvyyslukuja. No, sitten tähän lomakkeiden kenttiin. Ja todella, niin kuin sanottu, niin me tätä paperilomakettahan ei enää käytetä, mutta nämä tietosisällöt pitää edelleen paikkansa. Eli käydään niitä läpi seuraavaksi. Eli ensimmäisenä kenttänä on sairaalan nimi, ja sitten on tämmöinen juokseva ilmoituksen viite. Ja sitten annetaan potilaan henkilötunnus, ja jos sitä ei ole käytössä, niin merkitään potilaan nimi ja kerrotaan sukupuoli. Ja sitten on tämä saapumispäivä sairaalaan, eli nyt on kyse siitä jaksosta, jona aikana tämä veriviljelypositiivinen infektio on ilmennyt tai saanut alkunsa. Eli tavallaan, jos meillä on kyse uudelleen sisäänotetusta potilaasta, niin tämä päivämäärä on se edellinen jakso. Tai jos on kyse polikliinisestä toimenpiteestä, johon tämä infektio liitetään, niin kyse on siitä poliklinikkakäynnistä. Ja tämä sairaalainfektiopäivämäärä on se päivämäärä, jolloin tämä veriviljelynäyte on niin kuin otettu ja ensimmäisen kerran ollut positiivinen. Sitten infektiohan siirtää jonnekin osastolle, eli sinne laitetaan se koodi, josta tämä infektio katsotaan, niin kuin, jossa se on ilmennyt tai saanut alkunsa. Ja tosiaan sitten vastaavasti kuin tämän päivämäärän osalta, niin tämä osasto on se osasto tai poliklinikka, jolla tämä infektio niin kuin yhdistetään, eli jossa se on niin kuin tavallaan saanut alkussa tai ilmennyt. Ja ihan vastaavasti tämän erikoisalan kohdalla, eli tässä käytetään näitä kansallisia hilmoluokitusta, josta on sitten ihan erillinen liite siellä lopussa. Sitten näistä bakteeremian kriteereistä kerätään tietoa, että onko kyse varsinaisesta taudin aiheuttajasta. Ja tosiaan sit näistä tavallisista ihon mikrobifloran bakteereista on sitten erillinen lista, joissa sitten tosiaan niin kun kysytään erikseen, että onko tämä mikrobi kasvanut kahdesta tai useammasta veriviljelynäytteestä. Ja jos sitten tavallaan on kasvanut vain yhdestä, niin siinähän edellytetään sitten sitä, että potilaalla on ollut vieras sinne ja tämä infektio on hoidettu.
useinhan on kyse sitten näistä vastasyntyneistä tai hematologisista potilaista, joissa tapauksessa niin kuin yhtä positiivista näytettä pidetään merkittävänä ja se päädytään hoitamaan. Eli tätä kautta pyritään nämä kontaminaatiot sulkemaan pois. No sitten kerätään tästä alkuperäistä sen verran tietoa, että onko tämä liittynyt edeltävään hoitojaksoon. Ja nämä on usein näitä hematologisia potilaita, jotka käy välillä kotona, jotka on niin kuin aktiivihoidon piirissä. Eli se voi tosiaan liittyä edeltävään hoitojaksoon, mutta voi olla kyse sitten myös tämmöisestä kirurgisesta potilaasta, jolla tämä infektio liittyy leikkausalueen infektioon, tai sitten on näitä poliklinisia toimenpiteitä. Eli jos on kyse näistä kolmesta, niin tähän kohtaan laitetaan ruksi. No sitten tämä mikrobin nimi laitetaan ja sitten me käytetään sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin näitä samoja koodeja, mitä tartuntatautirekisterissä. Ja sitten kirjataan tämä mikrobin herkkyys, onko se sitten niille listatulle antibiooteille joko herkkä tai intermediate tai resistentti. Ja tässä on tosiaan tilaa useammalle aiheuttajamikrobille, eli jos on sitten sama mikrobi kasvanut useammassa veriviljelyssä, niin kirjataan vaan se resistentein näistä, ja sitten taas jos on useita aiheuttajamikrobeja, niin tätä kautta saadaan tämä tieto näistä sekainfektioista, joissa oli, niin kuin aikaisemmin mainitsin, tämä kahden vuorokauden sisään nämä veriviljelykset yhdistetään. Synnyttäjistä. Heidän osalta kerätään tieto tästä synnytystavasta vastaavasti kuin vastasyntyneiden osalta. Sitten jos potilaalla on sitten tämmöinen hematologinen tai lymfaattinen perustauti tästä tämän merivili-infektion toteamishetkellä, niin tästä laitetaan ruksi. Jos on sitten epäselvää, niin tämän on voinut kirjata ICD-10-koodeilla sinne lisätietoihin, jos tätä ei itse pystynyt määrittelemään. Ja vastaavasti sitten, jos on muu pahanlaatuinen perustauti, niin tämä tieto kanssa kerätään, samoin kiinteän elimien siirto, eli tässä ei ole kyse näistä kantasolusiirroista, vaan munuaisesta maksasta, sydämestä tai keuhkoista. Ja samoin sitten, jos potilas käy viikoittaisessa säännöllisessä hemodialyysihoidossa, tähän kohtaan voidaan laittaa ruksi. Nyt ei ole kyse näistä akuuteista hemodialyyseistä teho-osastolla. Tämä koskee tosiaan näitä kroonisia hemodialyysipotilaita. Ja sitten kerätään tieto, jos potilaalla on ollut keskuslaskimo katetri tämän infektion toteamishetkellä. Ja tämä pitää sisällään myös nämä navan laskimo- ja valtimokatetrit. Niitä pidetään myös keskuslaskimokatetreina. Näitähän käytetään vastasyntyneillä. Ja hemodialyysipotilaan kohdalla, jos on tiedossa, niin tämä veritie, minkä tyyppinen se on. Onko ollut ei-tunneloitu keskuslaskimokatetri tai tunneloitu tai siirre tai fisteli, niin tähän voidaan laittaa ruksi. Sitten samoin tehotieto kerätään, mikäli potilas on ollut tosiaan teho-osastolla valvonnassa ennen tätä infektioiden toteamishetkeä tai välittömästi sen jälkeen. Ja samoin sitten, että minkä tyyppisestä teho-osastosta on kyse, sekatehosta, sisätautikirurgisesta tai lasten tai vastasyntyneiden. Kirurgia määritellään siten, että jos potilas on tosiaan ollut sillä kyseisellä jaksolla, kun tämä infektio on ilmennyt tai saanut alkunsa, niin toimenpiteessä leikkaussalissa. Eli on tämmöinen tehty sillä jaksolla kirurginen toimenpide. Tämä toimenpidekoodikenttä on vapaaehtoinen. Sen on yksittäiset sairaalat halunnut tähän mukaan. Sitten me erotellaan tämä sekundaarinen bakteeremia siitä primaarisesta siten, kuten mä aikaisemmin kuvailinkin, eli tämä sama mikrobi on löytynyt muusta infektiofokuksesta, poissulkien kuitenkin nämä verisuonikatetrit.
Ja jos tämä osoittautuu sekundaariseksi, eli tämä mikrobi on löytynyt muualta, mikä löytyy verestä, niin sitten tämä lähde kanssa tiedustellaan. Eli esimerkiksi onko se ollut leikkaus haavainfektio, virtsatieinfektio ja niin edelleen. Meillä on kenttä tästä kuolemasta ja kuoleman päivämäärästä. Jos se on tiedossa, silloin sen infektion ilmoitushetkellä se kirjataan. Jos se ei ole tiedossa, niin me saadaan tämä jälkikäteen sieltä väestörekisteristä, että se ei ole sen takia välttämätön. Siirrytään tähän toiseen seurantaosioon, leikkausalueen infektioihin. Ja sen tavoitteena on saada käsitys näiden infektioiden esiintymisestä toimenpideryhmittäin. Eli nämä leikkausalueen infektiot suhteutetaan 100 toimenpiteeseen, eli saadaan tämä infektioprosentti. Mutta myös sitten tosiaan tavoitteena on saada käsitys tästä esiintyvyydestä riskiluokittain, niin kutsuttu NIS-riskiluokittain. Ja tässä tosiaan näitä riskiluokkia on 4 nollasta 3, ja potilaat voi saada niinku pisteitä näistä riskitekijöistä siten, että tasaluokasta 3, 4, 5 tulee yksi piste, puhtausluokasta 3 ja 4 yksi piste, ja jos sitten tämä leikkaus pitkittyy eli ylittää tietyn aikarajan, niin siitä voi tulla tavallaan yksi piste, eli todella niinku potilaan riskipisteet vaihtelee 0 ja 3 välillä. Sitten meillä on tavoitteena saada käsitys näistä aiheuttajista mikrobeista ja sitten luonnollisesti antaa palautetta sairaaloille meidän kotisivuilla. No sitten tähän määritelmään, eli leikkausalueen infektiothan jaetaan 3 eri alaluokkaan tämän vakavuusasteen mukaan, eli pinnallisiin, syvään ja leikkauselinalueen infektioon. Tämähän on ollut jo tuossa Kuntaliiton kirjassakin tämä sama määritelmä käytössä. Ja on kansainvälisesti muissakin maissa. Ja pinnallisessa haavainfektiossahan tämä infektio ilmenee kuukauden sisään leikkauksesta ja rajoittuu vain tähän ihon tai ihonalaiseen kudokseen. Jos haavasta tulee märkä, se kriteeri riittää. Jos sitten tosiaan bakteeriviljelystä kasvaa mikrobi, niin silloin edellytetään tosiaan oireita. Eli siinä pitää siinä haavassa löytyä sitten näitä tulehduksen merkkejä, turvotusta, punotusta, kuumotusta tai sitten seröösiä eritystä. Jos kirurgi avaa haavan tämmöisten oireiden ja löydösten perusteella, jotka on näitä tulehduksen merkkejä, ja niin silloin tämä voi luokitellaan myös haavainfektioksi, edellyttäen sitä, että tämä ei ole ollut steriili, eli tämä bakteeriviljely, joka on otettu, joka nyt tällä ajetaan takaa tämmöistä steriiliä hematoomaa. Ja sitten jos hoitava lääkäri on pitänyt sitä merkittävänä, niin tämä kanssa kuuluu näihin kriteereihin, mutta tämmöisiä pinnalliseksi haavainfektioksi ei katsota tämmöisiä ommela-apskesseja tai ommelkäytävän punotuksia. Et sen pitää olla siinä itse haavassa nämä löydökset. Syvä haavainfektio tosiaan ilmenee ihan vastaavasti tosiaan niin kuin kuukauden sisällä, mutta todella jos sitten vieras sinne asetettu, niin tämä seuranta-aika on vuosi. Ja tässä tämä ulottuu nämä löydökset syvemmälle, niin ne ulottuu faskiaan ja lihakseen, ja siinäkin tosiaan riittää tämä pelkkä märkä tältä syvältä haava-alueelta. Ja sitten tosiaan, jos tämä haava on avautuu tai on avattu kirurgin toimesta, mutta silloinkin todella, niin kuin sanottu, niin edellytetään näitä paikallisia löydöksiä tai yleisoireita. Ja tosiaan, niin kuin sanottu, niin jos sitten otettu bakteeriviljely osoittautuu negatiiviseksi, eli on tämmöisestä sterillisestä löydöksestä kyse, niin silloin se voi kumoutua. Eli tässä viitataan vastaavalla tavalla siihen hematoomaan. Ja jos sitten tosiaan syvällä haava-alueella todetaan abskessi, oli se sitten tosiaan uusinta leikkaus tai kliinisesti tai jossain radiologisessa tutkimuksessa, niin silloin tämä kriteeri täyttyy, ja samoin sitten tosiaan tässäkin tämä hoitavan lääkärin diagnoosi niin hyväksytään.
Ja todella, jos sitten on kyse sekäpinnallisesta syvästä, niin ilmoitetaan sitten aina tämä vakavampi, syvempi. Eli ei välttämättä molempia. No sitten leikkausalue, elininfektio, niin tässä tämä seuranta-aika on sama tämä kuukausi kuin näissä aikaisemmissakin, mutta todella niin kuin sanottu, niin vierasesineessä vastaavasti kuin syvässä, niin on tämä vuoden seuranta-aika. Ja tässä nämä löydökset ulottuu faskian ja lihaskerroksen alle, eli sieltä sinne asetetusta treenissä tulee märkää tai sitten sterilisesti otetusta näytteestä kasvaa mikrobi. Tai sitten periaatteessa tosiaan, niin kuin sanottu, niin on abskessi, joka nyt sitten tosiaan todetaan joko uusintaleikkauksessa kliinisesti tai sitten tosiaan histologisessa tai radiologisessa tutkimuksessa. Ja tässä vastaavasti hoitavan lääkärin diagnoosi hyväksytään. Eli tässä on nyt sitten huomio tästä, että jos tämä itsestään generautuu, niin se luokitellaan syväksi. Ja tässä on nyt todella, niin kuin sanottu, niin yleensä sitten tämä, että mikä tämä sijainti on, niin tämä yleensä sitten tarkennetaan tämän anatomisen sijainnin mukaan. Ja tässä meidän seurantakäsikirjassa on nyt on esimerkki vaan tästä osteomyelitissä, jossa voidaan sitten tosiaan käyttää tätä ihan tätä niin kuin tarkempaa osteomyelitin määritelmää. Mutta tämä on ihan linjassa tämän edellä kuvatun elinleikkausalueen infektion kanssa. Eli tässä nyt sitten tosiaan, kun sanottu, niin kun infektio on luussa, niin se mikrofi viljellään sieltä. Tai sitten todella, niin kuin sanottu, niin leikkauksessa saadaan näyttö tästä osteomyelitissä. Tai sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin on näitä löydöksiä. Ja todella niin kuin tämä veri voi olla yksi paikka, mistä tämä mikrobi saadaan kiinni. Ja samoin sitten tai sitten toinen vaihtoehto on tämä radiologinen näyttö. No sitten, miten näitä leikkausalueen infektiotapauksia etsitään? Tässä pyritään käyttää sitten useita eri menetelmiä. Eli jos tosiaan, niin kuin sanottu, niin osastot ilmoittaa näitä, niin nämä tapaukset tulisi käydä läpi. Eli täyttääkö nämä edellä kuvatut määritelmät. Samoin sitten linkkihoitajia voidaan kouluttaa tavallaan, niin kuin tässä aktivoida. Ja samoin sitten osastolla käynnit luonnollisesti sitten niin kuin muistuttamaan tästä käynnissä olevasta seurannasta. Ja sitten lisäksähän on tämä kotituksen jälkeinen seurantalomake ja silloin tosiaan, niin kuin sanottu, niin poliklinikoidenkin jälkipolien rooli on myös tärkeä, että heitä sitten tosiaan kouluttaa tähän seurantaan. Tässäkin kerätään lomakkeella nämä tiedot näistä infektiotapauksista, onko sitten tosiaan kyse pinnallinen syvä tai leikkaus elinalueen infektiomääritelmän mukaisesti. Koronaarikirurgiassa kerätään tieto myös siitä, että missä tämä haavainfektio sijaitsee, sijaitseeko se rintakehän, jalan tai käden viillossa. Ja sitten myös tieto siitä, että miten tämä infektio on tullut ilmi, onko se tullut tosiaan sairaalassaolo aikana sen leikkauksen jälkeen vai sitten jälkitarkastuksessa, onko se johtanut uudelleen sisäänottoon tai onko se tullut ilmi sitten kotiutuksen jälkeisessä seurannassa. Samoin kerätään tieto tästä näytelaadusta, jos huomasi on otettu, ja mikrobista ja sen mikrobilääkeherkkyydestä. Nämä riskitekijätiedot näistä kaikista toimenpiteen läpikäyneistä potilaista kerätään ATK-järjestelmästä, eli nyt on kyse tästä asaluokasta, puhtausluokasta, leikkauksen kestosta ja sairaalassaoloajasta. No sitten tähän lomakkeeseen ja näiden kenttien läpikäyntiin. Eli tässä on ihan vastaavasti kuin veriviljelypositiivisessa infektiossa tämä sairaalan koodi ja sitten tämä juokseva ilmoituksen viite. Sitten henkilötunnus, jos se on tiedossa. Jos ei, niin syntymäajan lisäksi kirjataan potilaan nimi ja sukupuoli. Ja sitten tämä sairaalan infektiopäivämäärä. Eli tässä se onkin vähän hankalampi kuin tuossa veriviljelypositiivisessa infektiossa. Eli se tarkoittaa sitä, että koska nämä oireet on alkanut. No sitten periaatteessa, niin kuin sanottu, niin sit jos sitten tosiaan tämä ei ole tiedossa, niin muuten on otettu näyte, niin sitten kirjataan tämä näytteenottopäivämäärä.
tai muu diagnostinen päivämäärä. Ja sitten tosiaan, jos ei näistäkään kumpikaan ole tiedossa, niin sitten mahdollisesti aloitettu hoito. Hoito, mutta pyrittäisiin tähän oireiden alkuun, jos se vaan on mahdollista. Sitten tämä toimenpidepäivämäärä ja kellonaika kirjataan. Se, jos on kyse kaksipuolisesta toimenpiteestä. Tähän koskee lähinnä lonkka- ja polven tekonivelleikkauksia. Ja samoin sitten toimenpidekoodi. Näitä Nomescon koodeja käyttäen, jotka löytyy sitten tosiaan meidän seurantakäsikirjasta ja saadaan ATK-järjestelmistä. Sitten tämä leikkausalueen infektiotyyppi eli vakavuus, eli onko kyse sitten pinnallisesta syvästä tai leikkausalueen infektiosta ja tästä leikkausalueen elininfektiosta sitten tämä anatominen sijainti, esimerkiksi sitten osteomyeliitti tekonivelinfektioissa tai mediastiniitti koronaarikirurgiassa. Ja koronaarikirurgiasta sitten tämä piillon paikka, jalka, käsi, rinta. Ja sitten, miten tämä on tullut ilmi, tämä infektio. Tähän kohtaan ei laiteta rukseja, jos on käynyt ilmi tai saanut niin kuin alkuunsa sen toimenpiteen jälkeisen sairaalajakson aikana, mutta jos se käy ilmi sitten tosiaan uudelleen sisäänoton tai jälkipoliklinikan tämän lomakkeen kautta, niin sitten tähän kohtaan laitetaan ruksi huom. Tässähän voi olla useampikin vaihtoehto mahdollinen. Jälkipoliklinikat voivat lähettää tämän lomakkeen esimerkiksi hygieniahoitajalle. No sitten tämä näytelaatu, jos se on otettu. Ja sitten, jos se on positiivinen, niin mikä on aiheuttaja mikrobi ja sen resistenssiominaisuudet ihan vastaavasti kuin noissa verivillypositiivisissa infektioissa. No niin, ja sitten vaan mennään eteenpäin. Eli nyt mennään näihin Clostridium difficile infektioihin. Tämän Clostridium difficile-infektioiden seurannan tavoitteena on tarjota Suomen sairaaloille yhteiset määritelmät ja menetelmät näiden infektioiden seurantaa. Ja tämähän mahdollistaa sitten sairaaloiden oman esiintyvyyden vertailun muiden sairaaloiden kanssa. Ja tavoitteena on tunnistaa nämä vakavat tapaukset, tunnistaa epidemiat, eli havaita merkittävä lisääntyminen tiettynä ajanjaksona. Ja sitten tosiaan arvioida sitten tosiaan, mikä on sairaala- ja avosynnytysten Clostridium difficile-infektioiden osuus. Huom, nämä, jotka niin kuin päätyy sairaalahoitoon. Tässä seurannassa ihan vastaavasti kuin verivillelypositiivisissa infektioissa, kyse on kaikista akuuttisairaalan osastoista. Ja samaan tyyliin nämä tapaukset etsitään laboratoriopohjaisesti. Eli laboratorion positiivisista löydöksistä. Ja sitten meillä on tämä tapausmääritelmä. Määritellään nämä uusinnat, vakavat infektiot ja sitten tämä alkuperä. On sitten kyse tosiaan omasta sairaalasta, toisesta laitoksesta tai avohoidosta. Ja kerätään tieto sairaalasta, henkilötunnuksesta, sairaalan tulopäivästä ja infektiopäivämäärästä, tästä osastosta ja erikoisalasta, alkuperästä, mikä on ollut mikrobiologinen menetelmä ja sitten tosiaan täyttyykö nämä vakavan infektion kriteerit. Ja sitten tosiaan kerätään näitä hoitopäiviä osastoittain ja erikoisaloittain ihan vastaavasti sairaalan omin koodeen ja sitten Hilmo-erikoisalakoodeen. Eli tässä ihan samat tiedot on käytettävissä kuin verivillelypositiivisissa infektioista näiden hoitopäivien osalta. No sitten tähän tapausmääritelmään. Ensimmäinen kriteeri on se, että edellytetään, että potilaalla on ripuliulosteita tai sitten toksinen megakoolin. Silloinhan välttämättä potilaalla ei ole ripulia. Mutta tässä yhteydessä sitten edellytetään, että tämä Clostridium difficilen toksiinitesti on positiivinen. Joko antigeenitesti tai sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin PCR-testi. PCR ei ollut niin laajassa käytössä, että se puuttuu vielä tuossa meidän käsikirjasta, mutta oireet ja toksiinipositiivisuus on se yleensä se
se tavallisin. Mutta jos kolonoskopiassa on todettu pseudomembroottinen koliitti, se riittää. Samoin kuin riittää se, että histopatologia on positiivinen kolonoskopiassa, kolektomiassa tai ruumiin avauksessa, niin tämä riittää myös kriteeriksi. Ja korostettakoon todella, niin kuin sanottu, tätä oireisuutta. Eli periaatteessa, jos potilas on oireeton ja viljely on positiivinen, vaikka olisi toksinipositiivinenkin, niin se ei riitä, se ei käy. Eli samoin näin vastasyntyneiden kohdalla pitää olla tarkka, koska heillähän on periaatteessa, niin kuin sanottu, niin oireetonta kantajuutta. Ja todella, jos ripulille sitten tosiaan hoitava lääkäri on todennut, osoittanut muun syyn, niin nämä suljetaan pois. Samoin sitten uusinnat tietyin kriteerein. Eli jos me katsotaan sitten tosiaan tätä uusiutumista, niin todella, niin kuin sanottu, niin tässä on tämä 2 kuukauden aikaväli. Eli periaatteessa, niin kuin sanottu, jos nämä oireet tulee yli 2 kuukauden kuluttua, niin sitten se lasketaan uudeksi episodiksi. Ja tämä on nyt ihan vaan seurata mielessä näin päätetty, että mehän ei pystytä, niin kuin, kun jos näitä kantoja ei tarkemmin tyypitetä, niin sanomaan, että onko se saman kannan aiheuttamaa tai sen aikaisemman relapsia tai uusimista. Mutta tämä 2 kuukautta on tässä päädytty ottamaan aikarajaksi. No sitten tästä vakavan määritelmästä, eli jos sitten tosiaan potilas tämän difficile infektion vuoksi, johon liittynyt esimerkiksi sokki, on joutunut tehohoitoon, niin tämmöistä pidetään vakavana difficile infektiona. Ja vastaavasti, jos se on johtanut kolektomiaan, niin silloin sitä pidetään vakavana. Ja sitten jos se on niin kuin ainoa tulossyy sairaalaan, niin myös silloin. Ja jos potilas menehtyy ja difficilen katsotaan olevan siinä niin kuin peruskuolinsyynä tai myötävaikutteena, niin silloin sitä pidetään sitä infektiota myös vakavana. Tästä alkuperästä, eli hoitoon liittyvä, tähän seurantasairaalaan liittyvä infektio, niin siinä edellyttää, että oireet on alkanut tavallaan 72 tuntiin sairaalassa sisäänoton jälkeen. Eikä sitten ole ollut 4 viikon sisällä tavallaan niin kuin, tai jos on ollut periaatteessa 4 viikon sisällä tavallaan niin kuin sanottu kyseisessä sairaalassa sitten edeltävä hoitojakso. Mutta sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin toiseen sairaalaan se voi liittyä, jos todella niin kuin sanottu, niin näissä ensipäivän näytteissä tosiaan on löytynyt difficile ja täällä on tosiaan niin kuin sanottu, niin hoitojakso sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin tai muuta hoitoa potilas saanut, esimerkiksi tosiaan on tämmöinen dialyysipotilas, päiväkirurgia ja poliklininen toimenpide, suolen sisäinen lääkitys, eli tämä on todella niin kuin sanottu, on tämmöinen hoitoon liittyvä ja tosiaan niin kuin sanottu, niin toinen laitos. Ja tämä avohoidon infektio on sellainen, jossa todella niin kuin sanottu, niin näissä ensimmäisen toisen päivän sisään otettussa näytteessä on difficile löytynyt, mutta todella niin kuin sanottu, niin 4 viikon eli kuukauden sisään ei ole mitään edeltävää hoitojaksa tai poliklinistä toimenpidettä. Tässä on nyt sitten tosiaan niin kuin tämä tuntematon kanssa, koska joskus voi olla hyvin vaikea sitten tavallaan sitä niin kuin määritellä tai saattaa puuttua tietoa ja silloin se voidaan luokitella sitten epäselväksi. Tämäkin vaihtoehto on mahdollinen. No sitten seurannassa nämä tiedot analysoidaan siten, että me lasketaan tämmöinen yleinen ilmaantuvuus, eli nämä kaikki infektiot, mitä meillä on ilmoitettu, suhteutetaan potilashoitopäiviin. Ja me voidaan sitten katsoa myös niitä pelkkiä sairaalan omia infektioita, eli sairaalan syntysten ilmaantuvuutta, ja suhteuttaa nyt kyseisen sairaalan hoitopäiviin, ja katsoa sitten myös tätä vallitsevuutta, kuinka paljon tosiaan sairaalatuulella potilaalla löytyy difficile infektioita. Sitten voidaan katsoa tätä vakavien infektioiden osuutta ja sitten mikä osa näistä potilaista on menehtynyt viikon tai kuukauden sisään. Ja tämä palaute vastaavasti verkkosivuilla kuin näissä muissakin infektioseurantaosioissa.
kantoja voi lähettää THL jatkotutkimuksiin, mutta ei todellakaan kaikkia. Mutta todella jos näitä vakavia infektioita toteaa, niin silloin näitä kantoja voi lähettää. Samoin kuin sit, jos on tämmöisiä pitkittyneitä hankalia epidemioita, joissa sitten mietitään sitä, että onko nämä siivoustoimet purreet vai ei, niin näissä yhteyksissä voi lähettää kantoja tyypitykseen, koska voi ollakin ilmi, että on kyse eri kannoista ja siivoustoimet on loppujen lopuksi niin kuin periaatteessa purreet, purukia olleet tehokkaita. No sitten näihin ilmoitusten tietokenttien sisältöihin. Tässähän Difficilessä näitä tietoja kerätäänkin vähemmän, mutta sairaalan nimi, kuten aiemmin, ja juokseva ilmoituksen viite, henkilötunnus, potilaan nimi, jos henkilötunnus puuttuu, ja potilaan nimi, jos henkilötunnus puuttuu, samoin sitten tämä sukupuoli. Tämä saapumispäivä sairaalaan, eli nyt on kyse siitä jaksosta, jolloin tämä Difficile on ilmoittanut tai saanut alkunsa. Eli tavallaan, jos meillä on uudelleen sisäänotettu potilas, niin laitetaan se jakso, johon tämä infektio tai se poliklinikkatoimenpide, johon tämä infektio on yhdistetty. Ja infektiopäivämäärä, tämä pitäisi olla tämä oireiden alku. Mutta jos se ei ole saatavilla, niin sitten laitetaan tämä ensimmäinen positiivinen näytteenottopäivämäärä. Ja sitten tämä alkuperä, ja tämä tosiaan voi olla tosiaan seurannan kohteena oleva sairaala, tai tämä voi olla muu hoitolaitos, avohoito, tai se voi olla epäselvä. Ja tämä osastokoodi, ihan vastaavasti kuin verivillely positiivisissa infektioissa, niin tämä laitetaan tosiaan niin kuin se osasto, jossa tämä infektio on ilmennyt tai saanut alkansa. Mutta jos on kyse uudelleen sisäänotetusta potilaasta, niin laitetaan todella niin kuin sanottu, niin sen osaston koodi, johon tämä infektio niin kuin yhdistetään, missä se on saanut alkunsa, mutta todella niin kuin sanottu, niin avohoidon osalta pitää laittaa se paikka, missä sitten tämä tosiaan niin kuin sanottu, oireet on saanut alkunsa tai näyte on otettu. Ja vastaavasti kuin osastokoodi, niin tämä erikoisalakoodi, niin laitetaan se erikoisala, jossa tämä infektio on ilmennyt tai saanut alkansa, mutta todella niin kuin sanottu, niin sisäänotetuilla se, mihin tämä infektio yhdistetään. Sitten tässä kerätään tieto tästä kriteereistä. Tosiaan, niin kuin sanottu, niin onko ollut ripuliuloste tai megakoolon, onko ollut tosiaan tämä pseudomembranttinen koliitti tai sitten positiivinen histologinen näyte, niin tämä kriteeritieto kerätään, samoin kuin sitten tämä mikrobiologinen menetelmä ja tosiaan toksinitestiksi kelpaa myös nämä PCR-testit. Ja vakavasta infektiosta kerätään tieto siitä, että minkä kriteerin mukaan se on ollut vakava, eli onko Difficile infektio johtanut tehohoitoon, kolektomiaan tai uudelleen sisäänottoon ja kuolemaan. Ja täällä on sitten tosiaan lisätiedoissa voi kertoa näistä. Tosiaan niin kuin sanottu niin tyypitystuloksesta, mutta se on sairaalan omaan käyttöön. Meillä on ollut epäselvyyksiä tässä Difficilessä tai erilaisia ongelmia ja niitä on nyt kerätty tähän ihan alkuun. Ja ne koskee tosiaan tätä sairaalan saapumispäivää, infektiopäivämäärää, osastokoodia, infektion alkuperää ja uudelleen sisäänottoa. Ja mä käyn nyt näitä muutamia kohtia tässä ihan niin kertauksen omaisesti vielä läpi. No, tämä saapumispäivä niin kuin sairaalaan, niin se tulisi tosiaan niin kuin sanottu, niin merkitä se hoitojakso, johon tämä Difficilen alkuperä niin kuin liitetään. Mutta todella niin kuin sanottu, niin näinhän voi olla, että tämä liitetään sitten tosiaan toiseen sairaalaan tai avohoitoon. Niin silloin pitää tosiaan laittaa tämä saapumismääräksi sen seurantajakson, seurantasairaalan hoitojakson alkamispäivämäärä, koska meillä ei välttämättä ole tietoa siitä muusta laitoksesta.
muusta laitoksesta ja luonnollisesti, jos on avohoidon infektiosta kyse, niin ei ole käytössä muuta saapumispäivämäärää. Ja sitten tämä infektiopäivämäärä, niin tässä on todella niin kuin sanottu, niin pyrittäisiin siihen oireiden alkuun, mutta todella niin kuin sanottu, niin tätähän ei ole aina käytössä. Eli tai se voi olla niin kuin epämääräinen, niin silloin se tosiaan pitää laittaa tämä näytteenottopäivämäärä. Ja todella niin kuin sanottu, niin ja sitten tämä osastokoodi, josta jo tuossa aikaisemmin sanoin, niin tämä pitäisi olla se osastokoodi, johon tämä alkuperä niin kuin liitetään, että tämä kirjautuu tämä infektio niin kuin tavallaan oikeaan paikkaan sitten näissä raportoinnissa. Mutta tosiaan, jos on tosiaan peräisin muusta hoitolaitoksesta tai avohoidosta, niin silloin tämä osasto on se seurantasairaalan niin kuin kyseinen hoitojakson osasto, koska meillä ei muuta ole käytössä. Ja sitten tässä on se, että potilaathan sit siirtyy sairaalassa osastolta toiselle, tai todella niin kuin sanottu, niin olleet useammassa eri paikassa, niin se, että mihin tämä infektio liitetään, sehän, meillähän saattaa olla tieto, että jossain paikassa on esimerkiksi epidemia, ja sitä kautta se liitetään nyt sitten sinne kyseiselle osastolle tai kyseiseen laitokseen. Tosiaan niin kuin sanottu, niin sitten, mutta välttämättä tämmöistä tietoa ei ole ja pitää vaan sitten arvioida ja laittaa sinne, missä se potilas on eniten ollut. Että oikeastaan muuta neuvoa tässä ei voi periaatteessa liittää, koska jos potilas on pisimpään ollut jossain, niin se on niin kuin todennäköisintä, että potilas on saanut sen siellä, jos ei muuta tietoa ole käytettävissä. No, niin kuin sanottu, niin tämä alkuperä on usein epäselvä. Koska niin kuin sanottu, niin kuin me ei tosiaan niin kuin sanottu, niin tiedä tämän taudin niin kuin itämisaikaa ja meillähän on tosiaan oireetonta kantajuuttakin. Ja todella niin kuin sanottu, niin tässä nyt vaan sitten laitetaan, mistä se niin kuin todennäköisemmin on tosiaan saanut alkunsa, oli se sitten tosiaan avohoito, muu laitos tai oma sairaala. Et nämä aiheuttaa hämmennystä ja tosiaan niin kuin sanottu, niin näistä luonnollisesti ei voi olla 100-prosenttisen varmakaan kaikissa tapauksissa. Ja sitten tämä uudelleen sisäänotto sairaalaan, tämähän on sen vakavan infektion niin kuin tavallaan yksi kriteereistä. Ja tämä todella tarkoittaa sitä, että tämä potilas on joutunut tämän difficile-infektion takia, eikä niin kuin muusta syystä. Mutta tässäkin saattaa olla ongelmia, jos meillä on tämmöinen vanhus, jolloin on joutunut kunnon huononemisen takia sairaalaan, ja mikä tämä difficile-infektion rooli on, niin tämä voi olla joskus hankala määrittää, mutta lähinnä se, että muistaa sen, että tälle ei tarkoiteta kaikkia uudelleen sairaalaan joutuneita potilaita, vaan nimenomaan, että se difficile on syynä siihen, että se on ollut sen verran hankala, että se on vaatinut sairaalahoitoa. Ja nämä nyt on tosiaan, niin kuin sanottu, nämä ongelmat on näitä infektiopäivä- ja saapumispäivämääräasioita. Ja todella, niin kuin sanottu, niin tässä nyt vaan kirjattu muutamia vihjeitä siihen niin ja todella, niin kuin sanottu, näistä voi puhelimitse olla sitten alkuvaiheessa yhteydessä, niin opastetaan.